hei! Me ollaan Heidi ja Ilari ja me ollaan lähdössä karhunkierrokselle huomenna. Ja me ollaan tuolta Etelä-Suomesta kotoisin Tuusulan Jokelasta ja on tultu jo tänne Paltamoon. Vietetty täällä oikein rentouttavia kesälomapäiviä, mutta huomenna sitten lähdetään vaeltamaan ja toivottavasti jatkuu loma rentouttavana. Tämä on meidän ensimmäinen tällainen pidempi vaellus. Me ollaan käyty 1 yö harjoittelemassa tuolla Repovedellä Kaakkurin-kierroksella. Minkälaisia fiiliksiä sulla on, Ilari, lähteä ja minkälaisia odotuksia? Onko pelkoja? Mitä ajattelet? Joo, mielenkiintoista lähteä. Kuten näkyy, niin tässä ei mikään höyhensarjalainen olla, niin vähän mietityttää, että mitenköhän tämä oma kunto tuossa riittää. Kovasti ainakin lähdetään kokeilemaan ja yritetään pääsemään se. Tavoitehan meillä on, että me oltaisiin 3 yötä matkalla, eli 4 päivässä. Sitten selvittäisiin tämä 82 kilometriä. Ja siinä voi olla, että tulee yllättäviä tilanteita matkan varrella mukaan tai eteen. Ja koitetaan niistä sitten selviytyä. Tietenkin jos tulee ylitse pääsemättömiä fyysisiä ongelmia, niin sitten se joudutaan jättää kesken, mutta lähdetään siitä, että ei tule. Ihan hyvällä mielellä ollaan tuossa muutama viikko sitten käytiin vähän reenaamassa. Yksi tällainen 1 yön reissu tuolla Repovedellä. Kaakkurin kierros kierrettiin ja siitä selvittiin. Ja se antoi vähän niin uskoa, että ehkä tää tästä meille kaupunkilaisille luonnistuu tää metsässä oleminenkin. Mua tällä hetkellä jännittää eniten ehkä paarmat ja sää. Mä kävin eilen tuossa kävelylenkillä, niin 10 paarmanpuremaa tuli siellä ihan tuossa tiellä kävellessä. Että saattaa olla paarmoja liikenteessä, sitä on kuultu. Että katsotaan miten niiden kanssa selvitään. Ja sitten toinen juttu, että nythän on ihan aivan upea tämmönen lämmin sää. Hellekään mua ei niin paljon tuolla metsässä nyt pelota, varsinkin kun ollaan näin pohjoisessa. Mutta ehkä enempikin se, että jos tulee kauheasti sadetta, sadekuuroja, ukkoskuuroja, ne ei ole kauhean kivoja mun mielestä luonnossa. Ei ole kyllä paljon kokemustakaan sellaista. Mutta mielenkiinnolla odotetaan, mitä tulee. Ja tänään vähän tuossa googlailin vielä noita eväsretkijuttuja, että ilmeisesti se energiankulutus on aika isoa tämmöisellä, kun painavien rinkkojen kanssa vaelletaan, niin sitten sitä vielä vähän tarkistellaan tässä, että onkohan meillä nyt tarpeeksi evästä, että meillä on niin jotain vähän aina illalla ajateltu syödä semmoinen niin ruoka ja sitten lounaaksi toki jotain, mutta ei ihan tämmöisiä niin ruokia ole lounaaksi mietitty, mutta ehkä me lisätään niin välipaloja, esimerkiksi lettujakin voi kuulemma paistaa metsässä, mutta ehkä kokeillaan sellaista. Ja vähän karkkia mukaan taas. Niin, että olisi kivaa myös. Joo. Mutta katsotaan kuin käy. No niin, nyt me ollaan täällä lähtöpisteellä ja tästä se homma alkaa. Katsotaan miten meille käy. Hyvin nukuttu yö takana. Joo, ja kello on 5:11. Maanantai-päivä. Yes. Tällaista maisemaa tässä alkupätkässä on metsäkävelyä ja vähän pitkospuita. Ensimmäinen riippusilta. Täällä on jonkun verran hyttysiä ilmassa. Laitettiin äsken vähän ohvia, mutta... Ja äsken tultiin sellainen heinikko, että siellä oli varmaan joku puu, vaikka pohjoisessa ollaankin. Joo, tämmönen silta tässä edessä. 10 metriä pitää olla väliä näissä. Täällä on nyt paljon lakkoja. Sitten täällä vähän tuuleksii, niin itikat on häipynyt, jee. Se on aivan valtavaa. Ja sitten on täällä tällainen vesistö. Ja sitten on jo toiset tällaiset vähän pidemmät pitkospuut. Perttumakoskelle nyt pitämään pientä taukoa. Nyt vihdoin päästiin tähän niin joen rantaan. Tämä alkumatka tähän asti oli ihan tosta noin metsää ja pitkospuuta, vähän tulee tylsähkö pätkä, mutta toisaalta lempeä aloitus tälle taipaleelle.
No niin, pidettiin pieni tauko tässä ensimmäisellä nähtävyydellä, tämmöinen kuin Rupakivi. Rupakivi, jossa on tuolla joen keskellä. Heidi menee siellä jo pitkälle. Tuolta me äsken laskeuduttiin aika jyrkästi alaspäin tähän joen rantaan. Ja siinä se Rupakivi nyt on. Tämä ei varmasti niinku mitenkään pääse oikeuksiin tässä videossa tämä mittakaava, mutta on upean näköinen kivi. No niin, pidettiin tässä päivän viimeinen tänään reikki tässä Savilammella. Ennen kuin nyt siirrytään tuonne viimeinen etappi tässä Taivalköngässä, on siis se paikka, mihin tavoitteena tänään päästä. Tän näköinen paikka on tässä Savilammen autiotuvan edustalla. No niin, vihdoin ja viimein me päästään täältä Lapista pois tänne Oulun läänin puolelle ja Kuusamoon. Näin. Nyt ollaan täällä. Me saavuttiin Taivalkönkäälle, johon nyt jäädään ensimmäiseksi yöksi. Sitten tähän ylös teltta pystyy ja sitten aletaan ihmettelee vettä. Tässäkään ei korkeudet näy, mutta tässä äkkiä aika korkea pudotus heti tästä tämän metrin päässä olevan töyrän jälkeen. Tuolla näkyy riippusilta, mikä sitten huomenna ylitetään ensimmäisenä. No niin, päivä on pulkassa. Miltä tuntuu? Kyllä tää koville ottaa. Vaikka oli vain 19 kilometriä, niin kyllä se silti hapoille vetää. Samat fiilikset on mulla kyllä, jaloissa tuntuu ja selässä tuntuu ja toisella puolella tuolla Lapaluussakin tuntuu. Maisemat on kauniit ja kohta päästään pystyttelemään telttaa ja sit syömään. Kunhan löydetään vettä. Vesi on nyt tuolla aika alhaalla kaukana. Katsotaan, että mistä me saadaan sitten ruokaa vettä. Niin. Nyt ollaan herätty ensimmäisen aamun leirissä ja ruvetaan tekemään aamupalaa. Nämä on tällaisia valmiita pusseja. On tehty helpoksi tää homma, puuroa ja kahvia on vielä tällaista kiisseliikin. Katsotaan vielä onnistuu. Tätä ei ole tehty kotona aikaisemmin. Siinä on vesi kiehumassa. Viime yönä ei ihan hirveän saanut nukuttua. Mä heräsin varmaan joskus 12:30. Olin nukkunut vajaa 3 tuntia. Sitten ei millään nukuttu. Sitten vielä 3:30 aikaa oltiin hereillä, käytiin vessassa. Se oli aika upeeta. Tuo järvi aika höyrys, kun se oli ilma oli kylmempää kuin vesi. Mä kävin tuolla alhaalla vessassa ja hain vettä meille aamupuurolle. Ja se oli hieno hetki, aurinko oli just noussut. Tämä on nyt siis se varsinainen Taivalköngäs, mikä muodostuu 3 riippusillasta eli 2 pienestä saaresta. Toinen päivä on käynnissä. Tämän piti olla niinku tää matka helpoin osuus. Että sitten tulee viimeisenä päivänä ne oikeat nousut. Mutta me nyt ihmetellään, että mitä tää on. Kun me lähdettiin tuolta, niin koko ajan vaan nousua. Heti luulla pois vaan. Odotetaan sitä helppoa pätkää. Ehkä se tulee vielä. Kyllähän tää sitten on välillä onneksi vähän tasaisempaa. Tultiin Oulangan luontokeskukselle ja tässä parkkipaikalla oli tällainen kaveri meitä vastaanottamassa. Nyt me tultiin Kiutakönkäälle. Täällä on massiivinen koski täällä.
Sieltä Oulankajoki virtailee nyt tosi rauhallisesti täällä. Ei oo könkäitä. Tuolta se mutkittelee tonne kauas. No niin, nyt meille tuli vastaantulija. Kumpi väistää? Uh-oh. Kaari lähtee rohkeasti lähestymään. Nätisti menee ohi. Siellä äsken pulikoitiin. Joo, pysähdyttiin tuossa Ansa-kämpällä ja vielä jatketaan yksi pätkä tuonne Jussin kämpälle. Niin sitten on toinen päivä paketissa. Teki niin hyvää uida. Tämmönen kivan näköinen paikka. Jee, me ollaan puolivälissä. Miltä tuntuu? On tää aika tappoa. Joo, mä oon kanssa ihan poikki. Ai. Kohta päästään leiriytyyn. 3 kilsaa vielä. Jussin kämpälle. Päästiin kun päästiinkin tänne Jussin kämpälle ja oli hapokasta. Aikamoinen rakkula oli Ilarilla varpaassa. Taitaa olla nyt piilossa tästä. Siellä vedet porisee, päästään syömään ruokaa. Tämmösiä ruokia meillä on mukana. Nämä on ollut hirveän käteviä ja helppoja, ei oikeastaan astiatkaan sotkua noidenkaan. Suoraan sinne vaan keitetty vesi ja sitä antaa tekeytyä valmista syötäväksi. Ihana kesäinen ilta. Täällä on tämmönen ihan ilmainen jalkahoito. Jossain maissa tästä maksetaan vaikka kuinka paljon, että kalat tulee syömään, mutta täällä on ihan ilmaiseksi saada sitä hoitoa. Noniin, matka jatkuu ja 3. päivä. Kohtalaisen hyvin nukuttu yö, mulla on ainakin 5 tuntia. Ja nyt on yli puolen välin. Puhtaat vaatteet on vaihdettu ja hyvä meininki. Jaksaa. Joo, jalat on yhtä rakkoa, mutta onneksi on kompideja keksitty, niin niiden voimalla mennä. Keidas löydetty. Tässä Kitkajoen vartta tallustellaan. On komeen näköistä. Äsken tuli taas poro vastaan. Kääntyi. No niin, sitten alkoi sen verran olla hapokasta tää reissun tekeminen, että päätettiin pitää pienet lettukeistit täällä Petäikköpuron luona. Se oli muutenkin ihan kiva vilvoittava hetki tossa vähän naamaan kylmää vettä laitella ja ottaa täydennystä tuohon juomapulloihin. Edelleen ollaan Kitkajoen rannassa. Ollaan perusasioiden äärellä, kun tämä tuntuu taivaalliselta. Tämä. Ihanaa. Hieno pauhu siellä. Nämä on väsyneet jalat, joilla pitäisi kävellä tänään vielä 3,4 kilometriä, ei 3,9. Siis lähes 4. Se on paljon. Eilen illalla joskus 10 jälkeen saavuttiin tänne Porontimajoelle. Nyt ollaan jo aamukahvilla ja aamupuurolla tässä. Ja paikat on elpyneenä eilisen pitkän päivän jälkeen. Nyt on 2 tällaista 24 kilometrin päivää taustalla. Se Porontimajoki on tuolla taustalla. Me ollaan vähän täällä sivumassa omassa rauhassa laittelemassa näitä aamupaloja. Siinä vesi kiehuu, voidaan kohta pestä astiat.
Tähän mennessä ei ole kyllä paarmat ollenkaan vaivannut ja sää on ollut mitä mahtavin. Ainoastaan mitä aluksi mä sanoin, että hellemaa niin ei huolestuta, niin se on ollut mulle ehkä se kaikista pahin. Että on ollut niin lämmin, että yhtenä päivänä meinas ihan ruveta pyörryttämään. Olin ottanut liian vähän nestettä. Sen jälkeen onkin juonut sit ihan hirveänä. Ja sen jälkeen on ollutkin kauhean pissihätä jatkuvasti. Eli mun osalta niin kuin hankalin asia on ehkä ollut se, että on täytynyt oppia käymään tuolla metsässä kyykkypissillä, että jatkuvasti hypätä sitten vähän niin kuin vessa-asioilla. Mutta parempi niin kuin semmonen pyörytys, se kyllä vähän niin kuin säikähdytti, että jos tänne ketoon vetäisi, niin se ei ole hyvä juttu. Että mieluummin niin, että on voimat kulkee eteenpäin. Niitä tarvitaan. Ja nyt on viimeinen päivä lähdössä. Lähdetään ylittää Valtavaaraa ja Rukaa ja Konttasta. Siinä on kova päivä tulossa. Mutta tänään pitäisi päästä maaliin. Yes. Taas tällainen vastaan tuli jo täällä. Sarvipää tällainen. Komea on. Hienosti väisti meidät. Ollaan tässä nousemassa ensimmäisellä näistä isommista tuntureista tavaroista Konttaiselle. Sen jälkeen on Valtavaara ja sitten vielä Ruka. Mutta on tässä tänään jo harjoiteltukin tätä nousemista. Että ihan jo alkaa olla jo nyt jo veto pois ja kaikki on vielä ees. Huhhuh. Näitä portaita muuten riittää. Huhhuh. Ai ai. Ensimmäiset portaat tällä päivällä. Rankka. Siellä on Ruka. Tuolta on tultu. Täällä ollaan nyt. Ja näkymät on ihan upeat. Kyllä kannatti tännekin Konttaiselle nousta. Huhhuh. Valtavaara huiputus aloitettu. Huhhuh. Täytyy sanoa huhhuh. Ei muuta voi sanoa. Onneksi täällä on köysiä välillä apuna. Niin voi käyttää vähän käsivoimiakin. Kai jalat ole aika hapoilla. Edessä hämöttää Valtavaaran autiotupa. Sinne viimeisin voimin. Ilari siellä taivalta. Pieneltä vielä tupa näyttää tuolla ylällä. Siellä pitäisi saada sit ruokaa. Nyt Valtavaara on huiputettu. Tähän vielä vaikka on enää alle 4 kilometriä matkaa, niin päätettiin vielä syödä lounas kello 18 jälkeen. Mä myöhäinen lounas, että jaksetaan vielä viimeiset metrit perille asti. No nyt alkaa olla aika vähän jäljellä. 2 kilometriä. Niin sit se on siinä. Mutta vielä on tämmöistä ylämäkeä kuitenkin. Loppuun asti otetaan mehut pois. Noniin, täällä on viimeinen nyt. Sinne vaan. Hei, ylös vielä kerran. Alle kilometriä enää matkaa. Jaksaa. No niin. Nyt me aletaan olemaan maalissa vihdoin ja viimein. Kyllä tää oli aikamoinen koettelemus. Ai. Siellä se majoituspaikkakin on näkyy edessäpäin. Ja muita matkaseuralaisiakin tässä on matkan varrella nähty. Ai. Että nyt saa tuulettaa. Siinä se on. Heidikin pääsi perille.
Eilen tosiaan saavuttiin maaliin karhunkierrokselta ja tänään ollaan nyt herätty uuteen aamuun oikeasta sängystä ja käyty illalla suihkussa ja saunassa. Ja nyt sitten jalassa olevien rakkojen parantelu on alkanut ja tässä pikkuhiljaa toivutaan noista huonosti nukutuista öistä teltassa. Ja täytyy sanoa, että tää oli kyllä tähän asti sen elämäni rankin kokemus niin henkisesti kuin fyysisesti, tai etenkin fyysisesti. Mutta siitä selvittiin kyllä ihan kohtalaisen hyvin. Joo, samaa mieltä mä olen, että mä vertaisin tätä, niin tää oli vähän niin kuin yhdessä synnyttämistä, että ainoastaan, että synnyttäessä sä tiedät, että varmasti se lapsi syntyy, mutta tässä oli niitä epävarmuuden hetkiä, että soitanko, jätänkö kesken, pyydänkö jonkun hakemaan, että pitää niin kuin useammin tehdä itse se päätös, että ei tää mennään loppuun vaikka sinnillä. Muutamia juttuja vielä, mitä tuli mieleen, että mitä pointteja tästä matkasta, niin ainakin itsellä mä hommasin tällaisen kartan, tällainen tyvekpinotettu kartta, joka kestää vettä eikä repeydy tuolla matkalla. Se oli koko matkan tuossa niin takataskussa. Tosin toi karhunkierroksen reitti on niin hyvin merkattu, että siellä pärjää ihan hyvin, voisi mennä koko kierroksen ilman mitään karttoja. Mutta kartasta oli kiva katsoa aina välillä, että missä mennään ja mitä siellä on tulossa. Ja henkisen kantin puolelta mä sanoisin, että mulla niin joka ilta tuntuu, että mä oon aivan loppu. Mun jalat ei kestä. Jopa ensimmäisen iltana, kun portaita alaspäin ilman rinkkaa käveli hakee vettä, niin polviin sattui. Ja mä ajattelin, että eihän mun fysiikka kestä tätä. Mutta uskomatonta on se palautuminen, niin kuin taukojen merkitys. Se, että kun sä pääset lepäämään, syöt ja nostat jalkoja ylös ja pääset vaakatasoon, niin sä saat uudet voimat. Ja elimistö tottuu siihen, että vaikka myös tunteet kävis vuoristorapaa ja vaikka kävis itsensä kanssa sitä taistelua, että pystynkö mä vai enkö mä pysty, niin luultavasti pystyt. Joo, jos tämmönen lähes 130-kiloinen kaveri pystyy suoriutumaan karhunkierroksesta, niin voi sanoa, että kyllä melkein kuka vaan sen silloin selviää läpi, kun oikeanlaiset varusteet vaan ja oikeanlainen mielentila. Niin ja jo perussairauksia, että ne on toki asia sitten erikseen. Helteet, ja meillä ei nyt ihan hellessää täällä ollut semmoista plus 24 ja auringonpaisteessa toki kuumempaa, että ne asettaa omia haasteita ja toi vesi on niin tärkeä juttu helteellä, että mulla se meinasi siinä yhtenä päivänä koetella, niin tämmöiset urheilujuomat niin oli tosi tärkeitä matkassa, että ei ole pelkästään vettä, mutta myös sitä nesteytystä, joka palauttaa sitä voimaa. Eli tällaista Dexalia ja Hardsporttia tai vastaavaa. Eli meillä oli käytännössä, mulla oli itsellä käytännössä joka aamu 3 litraa juotavaa mukana, eli oli 2 litran pulloa ja 2,5 litran, joita sitten siinä vähän miksattiin matkan varrella ja täyteltiin. Ja suunnilleen puolet sitä urheilujuomaa ja ainakin meitä auttoi siinä, sanotaan, että siellä on niitä hyviä lähteitä, mistä sitä vettä saa ja olikin varmaan, mutta ettei tarvitse olla niin tarkka sitä, että aina kun pääset veden ääreen, niin voit käyttää sitä ilman keittämistä, niin meillä oli myös tämmöisiä tabletteja mukana, jotka puhdistaa veden 2 tunnissa. Sitten molemmilla oli omat pullot, missä on tää suodatin. Eli mulla oli tämmönen lörppöpullo, missä oli suodatin. Eli käytännössä pystyi ottaa melkein mistä vaan vettä ja alkaa saman tien juomaan. Ja Heidillä oli sitten tommonen toisenlainen vastaava pullo. Eli oli monenlaisia tapoja. Lisäksi me myös keitettiinkin jossain kohti vettä sitten ruoanlaittoa varten. Niin oikeastaan joka kohdassa, joka päivä ruokaa laitettiin sitten keitetyllä vedellä. Mutta vesi on tosi tärkeä, vettä siellä reitillä kyllä on, mutta se, että miten se sitten vatsit pysyy, niin ainakin meillä mentiin varmaan päällä. Ja semmoisen haluan vielä sanoa tähän loppuun, että jos haluaa maisemia katsella ja nähdä hienoja paikkoja, niin tämä karhunkierros ei sinällään ole ehkä se paras vaihtoehto, vaan suosittelen ennemminkin tällaisia päiväreissuja, mitä pystyy päiväseltään tekemään, niin ei mene tavallaan siihen ylimääräiseen säätöön, mutta tähän selviytymiseen niin paljon, vaan voi nauttia enemmän paikoista. Toki nytkin nähtiin upeita maisemia ja hienoja luonnon ihmeitä, mutta käytännössä sitten voisi ehkä vielä enemmän nauttia niistä, jos olisi sitten vaan päiväseltään kävisi katselemassa niitä. Niin tavallaan, että se voi tavallaan näitä maisemia nähdä pienellä karhunkierroksella ja sitten täältä voi tehdä Valtavaaran retkiä erikseen pienillä repuilla, mutta jos haluaa semmoisen kokonaisvaltaisen kokemuksen, joka ottaa kaikki tunteet peliin, sun fysiikan, psyykkeen, hengen, kaiken, niin silloin lähde isolle karhunkierrokselle. Sä pääset kyllä tosi itsesi ja kaiken maailman ytimeen, että se on kyllä korvaamaton
kokemus, mutta ei niille, jotka haluaa pelkästään helppoa elämää ja kauniita maisemia. Joo, se on oikein kunnon itsensä haastaminen, voi sanoa näin. Aktiivilomailijan unelma-loma. Vieläkö jotain? No eipä tuu mitään muuta, mutta kyllä kannatti tehdä. No niin. Ei harmita. Yes.